Tässä on mies nimeltä Noa. Hän sai kauan sitten Jumalalta tärkeän tehtävän. Hänen piti rakentaa arkki. Ihmiset nauroivat Noalle. Ihan hölmöä rakentaa arkki. Voit unohtaa Jumalle ja tehdä ihan mitä huvittaa. Mutta Noa ei muista välittänyt. Arkki tuli valmiiksi ja se oli juuri sopiva Noalle ja hänen perheelleen ja kahdelle jokaisesta eläin- ja lintulajista. Nyt leikitäänkin kiva leikki. Valitse erilaisia Lego- tai muita eläimiä ja tuo ne eri tavoilla liikkuen arkkiin. Tuo leijona juosten. Tuo heppa laukaten. Tuo pupu pomppien, tuo kirahvi konkaten, tuo koira kontaten, tuo lammas takaperin. Nyt kaikki olivat arkissa turvassa ja sitten alkoi sataa vettä. Satoi pitkän aikaa. Noalla ja eläimillä ei ollut hätää, sillä arkki kellui. Noa odotti ja odotti, ja lopulta arkki juuttui vuoren huipulle. Leikitään taas leikki. Laita eläimet pöydälle ja paina ne tarkasti mieleesi. Toinen laittaa silmät kiinni, ja toinen ottaa yhden eläimen pois. Liina pois päältä. Arvaa, mikä puuttuu. Pupu, hevonen, kirahvi. Lammas, koira vai leijona? Oikein, leijona puuttui. Noa kiitti Jumalaa, koska Jumala oli suojellut heitä. Jumala lupasi, että tulva ei koskaan enää peitä maailmaa ja antoi siitä sateenkaaren merkiksi taivaalle. Nyt askarrellaan, varaa paperia ja kyniä. Piirrä ja väritä sateenkaari. Se oli uusi alku. On aika odottaa ja aika odotuksen päättymiselle. Me kaikki voimme olla kiitollisia, että meillä on mahdollisuus aloittaa alusta. Heippa!